Moikka, mä oon Juuso Adventures Vlogista ja tänään me tultiin tapaamaan suomalaista juoksukenkävalmistajaa Feet. Ja mulla on tässä Teukka Niskanen, joka on näidenkin kenkien suunnittelija. Ja sulla on tässä kengän pohjan malli. Joo, ja tässä se on. Jalkaterä. Siis Mikä on teidän ykkösjuoni, kun te suunnittelette tätä Feetin kenkää? jos ajatellaan tätä kokonaisuutta, niin tämä on samassa kokonaisuudessa joustava ja tukeva, aina tilanteen vaatimalla tavalla. Jos ajatellaan, että juoksukengän pitäisi oikeasti seurailla jalkaterän neroksessa toimintaa juoksukuormituksessa, niin kaikki mitä juoksukenkään rakennetaan, niin sen pitää olla täällä pohjakomponentissa. Kaikki mitä laitetaan kengän sisään tai kengän ulkopuolelle, menee yleensä pieleen. Sen takia täällä on muotissa tehtyjä ratkaisuja, joissa on samanlaiset muodot kuin jalkaterässä luonnostaan. Ja tässä nyt kun meidän Elina tässä ottaa tämän kengän ja lähtee sitä testaamaan, niin mitä Elinan kannattaa odottaa, että millainen kenkä tämä on? Yksinkertaisesti sanottuna, niin tämä jalkine seurailee Elinan jalkaterän luonnollisia liikkeitä. Siitä on lähinnä kysymys. Mutta siis se on erilainen kenkä, se on ihan kaikki sen huomaa. Se ei olekaan enää se erittäin miellyttävä pehmeä kenkä, joka tuntuu ihan kuin pumpulissa kävellessä. Se on täysin erilainen kenkä. Kun puhutaan luonnollisesta juoksemisesta, niin se mikä mulle tulee ensimmäisen mieleen on paljasjalkatossut. Jos te teette luonnollista juoksukenkää, niin eikö äkkiseltään kuulostaisi, että silloin ei kannata olla kenkää ollenkaan? Jos puhutaan luonnollisesta liikkeestä, niin silloin meidän pitäisi liikkua paljon jaloin, se on ihan päivänselvää. Jos tuommoinen kenkä ajettaisiin sisään oikeasti sillä tavalla, että se totuttaisi kroppaa siihen luonnolliseen liikkeeseen, niin totta kai se tottuu siihen. Mutta se on pitkä prosessi. Ihmiset hyvin usein ajattelee, että okei, joo, tää on sen, mitä mä aina haluan. niin, ja sitten juoksee asfaltilla kympin tommosella kengillä. Jokainen voi ymmärtää, miten siinä käy. Erittäin huonosti. Tämä lähestymiskulma on itse asiassa hyvin lähellä barefoot-ideologiaa, mutta juuri äsken kuvaamastani syystä niin kengässä pitää olla pohjaa, siis pohjarakennetta. Ja edelleen, tämä minua hämmästyttää suuresti, että edelleen juoksun jälkeinen markkinat nojaa näihin kahteen asiaan. Vaimentamiseen ja tukemiseen. Se on hämmästyttävää. Koska mä väitän, että 95% kaikista rasittivammoista, mitä juoksijoilla on, johtuu juoksukengistä. Tämä ei ole ihan hatusta temmattu juttu tämäkään. Eli mä olen ihan mielenkiinnosta tutkinut tuhansia jalkapareja juoksumatolla, kameralla, erilaisilla tekniikoilla. Onko siinä mitään perää, että ihmiset kärsii oikeasti ylipainotyön aiheuttamista vaivoista? Voin ihan tällä istumalla sanoa, että ei pidä paikkaa. Se on ihan markkinointipohjaa.